Tervetuloa tänne Vetteripowerin Service Centerin haastattelunurkkaukseen. Tänään meillä on täällä haastattelussa Vetterin pitkäaikainen asiakas kuljetus Honka ja pari kuljettajaa. Ja nämä kaverithan on tuttuja jo telekkaristakin, eli tästä uudesta Rekkakuskit Suomi-sarjasta. Aloitetaan ihan sillä, että kertokaa ketä olette ja millä alalla toimitte. Ne on Littovi Antti ja kuljetus Hongalla ajan maitoauto. Kauanko Antti on kuorma-autoa ajanut? Hongalle on tullut 97. No niin. Muutama vuosi on mennyt. Mä olen syntynyt 97, niin me osaan laskea siitä, että 26 vuotta. Kosta niin kauan. Joo. Aika hyvä. Pois päässyt. Joo, mä oon Jokilaisen Riku kuljetus Hongalla kohta 9 vuotta. On ollut. Niin, 9 vuotta, joo. No minä olen Hongan Janne ja 88 joulukuussa sain ajokortin, mutta varsinaisesti töihin rupesin niin kuin kotona niin 89 syksyllä. Koulua oli kesken, mutta sitten maitoautoa ajelin joutoaikana aina silloin tällä isä Marttia tuuraamassa. Ja oikeastaan 90 keväästä lähtien, niin 90 keväästä lähtien niin ihan niin kuin vakituistaa sitten no jakeluhommia enimmäkseen, mutta maitoautoa myös. Ja siitähän sitä tulee. Kyllä. Ja millä alalla kuljetus Honka toimii? Siis maitoautoja on ja... No joo, se jäi mainitsematta, niin raakamaidon kuskauksen tiimoilta me ollaan niin kuin oltu tässä filmihommassakin mukana, mutta pakattua elintarviketta ja kappaletavaraa niin myös tässä Oulun alueella. Kyllä vain. No Antille ainakin kysymys. Antti Mylä ja televisiossa nähnytkin, niin miltä se tuntui, kun TV-kamerat seurasi niin työpäivää vierestä? Kyllähän se vähän aluksi tuntuu ouvolta, mutta kyllä siihen tottuu. Mukava oli se kuvaaja, niin sen kanssa pärjäsi hyvin. Kyllä. Unohtui kamerat sitten kyllä, että miettiä sitä. Kyllä. No vieläkö te saatte käydä paikallisella Essolla rauhassa kahvilla vai joko tämmöinen julkkistatus on tarttunut? Jotkut on tunnistaa, jos mainitteen, mutta joo. Tuttuja lähinnä, mutta ei muuta ole mitään ongelmaa. Ei ole vielä pipua tarvinnut, komarupipua päähän vettää. Kyllä. No, ootteko kattonut tätä sarjaa? Itse telekkarista jo. Sieltähän on ensimmäinen jakso tullut ihan TV:stä ja ruudustahan voi katsoa jo useammankin jakso. Mehän käytiin katsoa se ennakkonäytös. Niin. Ennakkoja piti sitä katsoa sitten osittain, kerkesi katsoa silloin, kun se tuli telekkarista. Joo, kyllä sen verran kiinnostaa sitten, miltä se näyttää. Suurin piirtein tietää, mitä meistä on kuvattu, mutta nyt sitten näkee, että minkälaisia on muita kun meitä on 10 yritystä mukana tässä filmihommassa ja mekin päästään näkemään semmoista, mitä me ei ole varsinaisesti itse tehty rekkakuski hommissa, niin se on ihan mukava kurkistaa sinnekin. Kyllä. No miltä se tuntuu omaa naamaa katsoa kansallisesta televisiosta? Kummalliselta. Outoahan se on. Outoa se on ja ääni kuulostaa ihan outoa. Niin tekee. Joo, ei ole tosiaan, ei ole ihan oma itsensä siinä tavallaan, se tuntuu siltä. Oma ääni kuulostaa aina ouvolta. Kyllä. No onko mitään hauskaa sattumaa tai muisteltavaa kerrottavana näistä kuvauksista? Vai alkoiko se heti luontevasti ja ilman mitään ongelmia? Eikä se luontevasti alkanut laisin. Kyllähän se oli kovin outoa tosiaan ja vähän jännitti aluksi, mutta ei. Siinähän se meni sitten. Mulla on semmoinen oikeastaan siinä ensimmäisenä sattui, kun kuvaajan kanssa lähdettiin liikenteeseen, niin mä yhden tietyn navetan pihalla, niin onko uusi navetta, niin siellä on ehkä 6 vuotta kuljettu. Samalla lailla ajettu siihen suurin piirtein aina. Ensimmäisen kerran meinasi mennä seinään auto, kun oli kuvaaja mukana. Niin jännitti. No yrittäjälle sitten kysymys. Pitikö miettiä kauan tähän ohjelmaan mukaan lähtemistä vai
Oliko minkälainen prosessi? Päätöksenteossa meni ehkä noin 15 sekuntia. Kyllä. Ja sekin sen takia, kun mä en kuulu ensin mitään muilainen kysyy. Mutta toki sitten semmoinen pikku ehto oli, että jos mä saan mukaan porukkaa meiltä eteen, mä yksin olisi lähtenyt. Toki. Joo. Toki ja sitten pienen kiristyksen ja houkuttelun kautta tässä pari onnetonta joutui mukaan lähtemään. Kyllä. Sen verran katsoin diagnostiikkaa tuosta, että se oli 20 suosituimman sarjan joukossa sinä päivänä, kun ensimmäinen jakso tuli. Ja yli 23 000 katsojaa on ollut sillä ensimmäisellä jaksolla. Miten siihen yrittäjänä koet, että mitä tuommoinen näkyvyys tekee yritykselle? No, kyllä se varmaan, tätähän ei ole rakennettu sillain, me ei olla pääosissa kuitenkaan. Volvohan tässä on pääosissa. Mutta kyllä se, totta kai yritys näkyy siellä teksteissä ja auton kyleissä ja mun mielestä se on positiivista julkisuutta. Kyllä. No mainitsitkin tuossa, että Volvo on siinä niin pääroolissa ja tekin luonnollisesti silloin Volvolla ajatte, mutta kun uutta autoa lähdetään tilaamaan, niin paljonko siinä vaakakupissa painaa se niin sanottu merkkiuskollisuus ja paljonko siinä vaakakupissa painaa sitten paikallinen jälleenmyyjä ja huollon kanssa tehtävä yhteistyö? No merkkiuskollisuushan on semmoinen, joka totta kai se painaa. Se merkin vaihtaminen on yhdenlainen prosessi. Mutta suurin syy, miksi me edelleen ajetaan Volvolla, niin on Vetteri Powerin huoltotoiminta, eli jälkimarkkinointi toimii todella hyvin. Ja mulla ei ollut mitään syytä lähteä miettimään merkinvaihtoa sen takia, ettei huolto toimisi. Se on, jos merkkiuskollisuus on 40%, niin se on 60% on se, että Vetteri Poweri hoitaa meidän auto niin, että niillä päästään töihin silloin, kun pitää. Kyllä. No, loppuun vielä sitten, jos kuvattaisiin vielä toinen tuotantokausi, niin lähtisittekö vielä mukaan? No mikä? Kyllä varmaankin. Ainakin tällä kokemuksella. niin. Joo, ei, ihan positiivinen kokemus kyllä ollut tähän asti. Minä kiitän haastattelusta ja toivotan hyvää päivänjatkoa ja turvallisia kilometrejä. Kiitos. Ja Volvo pitää meidät tien päällä. Tai Vetteri pitää meidät tien päällä. Kyllä. Volvo siellä. Kyllä. Hyvä, kiitoksia. Kiitos.